Moikka! Niin. Tulin kertomaan tämmöisestä, kun minkälaista on niin kuin sairastua masennukseen ja voiko siitä selvitä. Vastaus: kyllä siitä voi. Mä luulen, että minun masennuksen ja on laukassut koulukiusaaminen ja kaikki nuo muut jutut. Että niin kuin henkinen paha olo on välillä semmoista, että ne ei vaan jaksa välillä ja jonkun kanssa alavirinen viivis ja jotkut syö enemmän ja jotkut ei syö ollenkaan. Nukkuu ja jotkut ei nuku lainkaan. Se on niin yksilöllistä. Mun elämäntilanne tällä hetkellä on aika hyvä. Että olen tosi tyytyväinen tällä hetkellä omaan elämääni ja jotenkin vaan tuntuu, että unelmiinsa kannattaa uskoa, kun ne on toteutunut. Minulla on toteutunut minun unelmani tällä hetkellä ja minulla on kaunis koti. Mutta enpäs viitti kaikkeakaan kertoa tänne YouTuben puolelle. Ettei taas sana lähde liikaa leviämään. Mutta näin on näppylät ja tällä mennään. Moikka!